Kai se noin. Onko sielläkin tulee lyökseen paljon? Tää! Tää on vähän jännä työkalu. Käytetäänkö tällä? Siinä on lapioita. Sitten tehdään isokokoinen lusikka teistä. Se on jäätävä lusikka. I love little girls, they make me feel so good. I love little girls, they make me feel so bad. When they're around, they make me feel like I'm the only guy in town. I love little girls, they make me feel so good. I love little girls, they make me feel so good. Little girls, they make me feel so bad. When they're around, they make me feel like I'm the only guy in town. I love little girls, they make me feel so good. I love little girls, they make me feel so good. I love little girls, they make me feel so bad. When they're around, they make me feel like I'm the only guy in town. I love little girls, they make me. Älä vessy, sulla on märkä. Oi niin maiharit ei oltu vyötäröön asti. Kypsyä täällä aika tehokkaasti. Kyllä voi heittää vähän puita kyllä. Nyt kun saas. En mä. No kuka ottaa letu? Mä voin ottaa. Laitan tuohon Laura Laukasuuta. Sata letu. Muista ei ottaa leikkaa. Ai saa. On meinaan ihan helvetin. Kai se ylös näyttää. Tää mennään aika kakkana. Minne he eivät nyt mene uudelle kierrokselle? Se on oikein hyvä. Sä voit nyt jättää mut heti. Surprise, motherfucker! Tänne, kävele tänne ja kato kun Timo ja noin nukkuu. Timo on huppari taustalla. Jaa, antaa olla.
Nyt se pitäisi laittaa tuohon männyn luokkaan. Tähän olisiko joku naru? Blytsch. Silloin kun lepää, niin lepää 100. Kameramies vakoilee siellä pelaa. Joka aamu, joka yö. Mitä? Tuo! Silleen mennään. Mä tulin Sysmään ja näin ne isot bileet. Mä mietin vain, mitä tuo? Joka aamu, joka yö, joka aamu, joka yö. Eläköön bileet, eläköön yö, eläköön irppa. En tiennyt onko mä elossa, niin mä soitin Jonille ja sanoin, Joni, ihmiset on hulluja. Sulla närkä. Kuka se kuvaa? Vissiin kamoista jakkuu. Älä kuvaa. Hei. 2 minuuttia on akkuu. Älä kuvaa, älä kuvaa. Perässä. En kuvaa en. Iltanuotio. Ei, mutta ehkä mulle. Mistä se kertakäyttö? Sillä on niitä kauhean pinon mukana. Ilman puolet riittää. Löytyy tuolta mettässä sellainen.
Kävi jotain toisaalta rehkua. Mutta vahingossa tästä nuotti on hirveä kanssa tätä rasvaa, niin kaikilla on kivaa sitten. Viltiin riisee. Se oli George Michael, aha, Michael Jackson, he, Elton John, yeah, Boris Becker, Pavarotti, oh, I do. Non so che fare a diventare così. When will you and I be a star? Climb the parties on your car. London and Paris, they're calling me. Lights, camera, action, now you're on TV. Questo va fuori a tutti i DJs. This one goes out to all the DJs. Tu balla e balla, tu balla con noi. Balla qui con me, il ritmo veloce. Balla da lì di là, balla di là da lì, balla da lì di là, sha-la-la-la-la. Balla da lì di là, balla di là da lì, balla da lì di là, sha-la-la-la-la. No mitkä on fiilikset? Ihan paskat. Kuis? No kun